meiltä se paketteja posti. Heitetään tämmönen pikku vielä pienet pätkät tähän ja tuota kyllähän nyt monen kertaa sitäkin kysytty, että on lihonut, niin kyllä kat siinä väkisin liho, kun käy tuota töissä ja niin kuin sanoin jollekin, että käypi töissä ja tuota rahoilla ostaa paljon ruokaa ja syöpiä ja lihoa kuin pieni sikko. Ei tässä ei ole vaan laihuttamaan, kun pitää töissä käydä koko ajan. Nehän tässä kukka kerki. Töissä käydä ja syödä ja lihoa. Mutta eikä ihmiset, minä luppaan, että minä en lihoa enempää. Ja sitten on huolestuttava homma, jos ei silmiä saa auki ennen. Että aamulla kun herreti, silmät on ummessa, että niinhän mitta, niin sitten on tullut syötyä liikaa saatana suo. Ja tänne posti, aha. Tähän postin rekka ja on. Eihän siinä mitta, minä pitin tuossa paketin tuohon R-kioskille ja sillä selvä, no. Siihen tämä maailma on mennyt, kun pilikkitoukkien syömisestä YouTubeen poistelilla sinun videoita, niin on se mennyt semmoisessa kukkahattuteristämään touhu, että ei hyvää vitun päivää, sanon minä. Eihän sillä pysty kohta mitään. Tämän takia niitä ei kannata mitään spesiaalia tehdä, kun vittu nehän poistetaan sitä YouTubeesta, sitten YouTubeen poistetaan. Jos näet pilikkitoukkia pysty syömään, montako, jos mietti, niin montako videota YouTubessa on, missä syyvää erilaisia tuota juttuja, tai Mad Ventures, vai mikä se on, niin nekkihän syöpi vaikka mitään. Toukkia, matoja, kaikenlaisia eliöitä, niin mikä siinä on, niin kuin se, että mikä siinä on, että se on mukaan niin hirveä, että sitä minä nyt tässä tajun. Ja pilikkitoukka, niillähän pilikitään kaloja, sehän laitetaan koukkuun. Varmaan sekin on kohta, ei pysty näyttämään, jos toukan laittaa koukkuun, se kiellettää. Ja ei vittu, on tämä maailma mennyt kyllä. Ihan vituis on mennyt. Se on mennyt niin vituis, että tänään minä syön oikein vitun hyvän pihviaterian. Vittu ja vittu. Vittu. Minä lihoon kuin sikaa, saatana. Minua ei saa tältä oppilissa tulevaisuudessa kuin pyörittämällä ulos. Että minä lihotan itseäni semmoisessa läskipallossa, että ei mitään järkeä. Sitten YouTube pannii minun kanavan, kun minä olen liian läski. Mutta ei se haittaa mitään.